todellakin tämä 1% alijäämätavoite, mikä nyt hallituksella on, niin se kyllä näyttää karkaavan aika kauas, koska se edellyttäisi tässä tilanteessa noin 3 miljardin tämmöisiä sopeutustoimia. Ja jos vertaa sitä, että tähän mennessä on jo tehty 5 miljardia niin kuin veroja kiristetty ja menoja onkin verran leikattu, niin se edellyttäisi siis melkein samanlaista lisäkuuria, niin tuntuu siltä, että tämä hallituksen tavoite tältä osin on niin kuin karannut ja näyttää siltä, että siihen ei päästä. Jos lähdetään voimakkaisiin veronkiristyksiin esimerkiksi tässä tilanteessa, jossa talouden kasvu on muutenkin niin kuin heikko, niin se kyllä veisi Suomen auttamatta taantumaan ja työttömyys kasvasi. Ja tämä omalta osaltaan sitten jo tekisi tyhjäksi näitä tavoitteita, koska jos talouden kasvu kääntyy niin kuin negatiiviseksi ja työttömyys lisääntyy, niin silloin sehän lisää valtion talouden kustannuksia ja tätä kautta nämä toimenpiteet kääntyy itseään vastaan. Kyllä kaikkein järkevintä olisi pyrkiä niin kuin hillitsemään valtiontalouden menojen kasvua ja pyrkiä tämmöisiin rakenteellisiin uudistuksiin, joilla ensiskin tuetaan talouskasvua ja sitten kasvatetaan työuria. Ja tämä työurien kasvattaminen on juuri oikeaa politiikkaa. Se vähentää julkisia menoja ja antaa talouden kasvulle niin kuin uutta potkua tämän työvoiman tarjonnan kasvun kautta.